lehdistö on hyvä ja aloittaa. Herra presidentti, oletteko tyytyväinen näiden olympiakisojen avajaisohjelmaan? No, mitä Sorsa rehvasteli iltakoulussa, niin hyvin oli kaikki mennyt. No, meilläkin menee hyvin. Vastasiko tuo avajaisohjelman taso mielestänne 158 miljoonan markan budjettia? No en minä tiedä. Sorsan idea tämä oli, että kysykää Sorsalta. Sorsa tietää kyllä. Herra pääministeri, on väitetty, että tuollaisen ohjelman rakentaisi 10 000 markalla. Miten kommentoisitte tällaista kritiikkiä? Meillä oli budjetille asetettu tietyt raamit, joiden puitteissa me pelattiin. Entä missä ovat puuttuvat miljoonat? Missä se oli? No omissa naapurissa. Keksii jotain. Kyllä ne melkein käsittääkseni täytyy olla Sorsalla kaikki. Sorsa sen tekee. Me kiitetään lehdistöä ja eikö me lopeta tää? Kiitos. Kultarantaa saakka. Mitäs helvettiä, eikös me mennä villisikoja ampumaan Leningradin? Joo, mutta on viime viikon. Katsos peilin. Auta.